Mä oon tänne tullut rakettivaille. Aina samat ruutipaketti ja rakettitukku. Mikä tämä on? Mikä tämä on? Jes, joku uusi. Jes, äiti! Äiti! No mitä se Samppani vie? Venäläinen rakettiukko tuo hyviä pommeja! Entä sitten? Ei mitään! S-Urun tulitus Oy. Äiti, tämä on venäläinen. Äiti, tämä myy venäläisiä palaneelta tehtaalta. Nämä paukut. Surutulitus. Se. No ei mitään. Tässä on tämmönen norsun perseen läjäys. Valtavan värinän saattelemana tulvahtaa tympeä haju, jonka jälkeen paketti lätkähtää kuin märkä norsun uloste. Äiti, mikä on uloste? No kyllä sinä sen tiedät. Uloste savannille. Äiti, missä on savanni? Afrikassa. Tältä räpinältä eivät naapurinkaan housut säästy puhtaina. Äiti, kuka on meidän naapuri? No tuo naapuriukko. Se K-I-der. Kinder dunder. Äiti, mikä on kinder? Eikö se ole se pääsiäismuna? No eikä oo. No on dunder, kinder. Se on yllätysmuna. Tämän vähempää et rahoillesi vois saada vastinetta. Pilannut jo monen lapsen uuden vuoden juhlan vuodesta toiseen. Vaimean aloitustupsahduksen jälkeen crackling massa. Äiti, mitä on crackling massa? Cornflakesia. Crackling massa. Onko se muovailuvaha? Crackling massaa häivyttää eurosi savuna ilmaan. Termiitti K12 sisältää suurimman sallitun määrän 12 kiloa nitroglyseriiniä TNT-aloituspanoksena. Tuo kuulostaa hyvältä. Vakiona erikoislyhyet sytytyslangat. Joo, hyvä. Se on nopeasti räjähtää. Hyvä. Tällä jälkikasvusi. Äiti, mitä on jälkikasvu? No sinä. Ja meillä ei mitään muurahaisia hommata. Tarkoittaako se niinku jälkeen jäänyt ois? Se on vähän niinku sinä. Jälkikasvusi lähettää naapurin postilaatikon ja itsensä kuuta kiertävälle radalle. Tästä tuotteesta ei yksikään asiakas ole tullut valittamaan. Sen täytyy olla tosi hyvä. Random King. Sinkoaa 100 pientä punahehkuista rautanaulaa mielivaltaisesti karmean ujelluksen saattelemana katsojien suuntaan. Yhtä hauska kuin hitsauskipinä silmässä. Tätä et pääse pakoon edes juoksemalla. Ei tuo ei oo hauska. Hitsauskipinä ei oo hauska. Pulssiraketti. Äiti, mitä on pulssi? En mä tiedä.
tuottaa valtavan savupilven, jonka jälkeen se jää paikalleen. Juuri kun luulet sen lähtevän lentoon, mitään ei tapahdukaan. Se on tunnelman latistaja numero 1. No Se on Mokspa. Se kannattaa sinun sitten varmaan ostaa. Mokspa-raketti, yes. Jos ne anna sulle rahaa, niin käykää ostamassa. Joo. Minä lähden. Minä lähden ostamaan. Oota vähän. Paukkuja, paukkurahaa. Saako sillä raketteja? Joo, tällä saa. Kyllä tällä varmaan ehkä saa. Ainakin jonkun. Minä lähden ostamaan nyt. Terve rakettikauppias tätä. No mitä pojalle sais olla? Minä tulin hakemaan raketteja ja pommeja. Äiti antoi rahaa. Saanko minä ostaa niitä? Joko niitä myyä? Mennään kaikille. Onko mulla ikää? Mä 11 vuotta. No siinähän on 11 vuotta jo. No niin. No sitten minä ottaisin. Mä en tiedä mihin mulla rahat riittää. Minä ottaisin Kinder Dunderi 1 ja sitten Joo. pulssit raketteja. Tai mikä tämä pulssiraketti? Pulsit raketti, se on tosi hyvä. Se on kyllä tunnelman latista ja numero 1. Se on kyllä loistava. Joo. Kinderdungerithan on pilannut monen uevoja jo tähän mennessä. Joo, hyvä, jes. Tää on niinku heittäisit rahaa vessaan, tää on niin hyvä. Minä otan ne. Paljonko ne maksaa? Minä haluaisin vielä tuon Termitti K12 sen. No nää maksaa 180 €. Mutta no, mä oon nyt niin reilulla päällä, että kun annat 200, niin mä saatin termiitinkin siihen päälle. Äiti antoi vaan 200 €. Anna ne tän. Se on liian vähän pommirahaa tämä ikäiselle, mutta Tää on niin hyvä pommi, että tästä ei oo kukka ikinä tullut valittaa. minä saan senkin. Laitetaan se tuonne reppuun ja nyt voisit sitten jo häipyä. Joo. Hyvä utoota rakettisetä. Hyvästi! Heippa! Hehe, tässä on erikoisyyssytytyslankaa. Yes. Äiti, tuu kattamaan. Äiti.